Aloitetaan kaupunginvaltuuston kokous ja Pasi Hirvonen on estynyt, niin itse toimin sitten tällä kertaa puheenjohtajana. Ja otetaan ensimmäiseksi läsnäolijat. Joo. Läsnä 51 valtuutettua ja poissaolosta ovat ilmoittaneet Johan Pardi, paikalle kutsuttu Olli-Pekka Brunila, Pasi Hirvonen, paikalle kutsuttu Matti Koski, poissaolosta ilmoittanut Kim Soares, paikalle kutsuttu Mia Harkko, ja poissaolosta ilmoittanut Sami Virtanen ja paikalle kutsuttu Milla Tuomela. Tällä joukolla aloitamme kokouksen. Ja pykälä 1. Kokous todetaan lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Näin todettu. Ja kohta 2. Pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa valtuutetut Katri Paatero ja Petri Pekkola. Sopiiko? Katri, Petri, sopii. Eli pöytäkirjan tarkastajiksi valittu Katri Paatero ja Petri Pekkola. Ja 3. pykälä, käsittelyjärjestys. Hyväksytään listan mukainen käsittelyjärjestys. Hyväksytty. Ja sitten mennään pykälään 4. Sisäisen valvonnan ja riskien hallinnan periaatteet. Ja asiaa esitelty sivulla 6 ja 7. Ja sivulla 7 on päätösehdotus, että valtuusto hyväksyy liitteenä olevat päivitetyt Kotkan kaupunkikonsernin sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan periaatteet, jotka sisältävät myös Kotkan kaupungin vakuuttamisen periaatteet. Avaan asiasta keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Anteeksi. Onko siellä? Okei. Eli ole hyvä. Tai lähdetään tästä, anteeksi, minä olen häslään. Olli Marttila on ensin ja sitten mennään tässä järjestyksessä. Olli, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tässä ollaan hyväksymässä hyvin merkittävää asiakirjaa. Niihin tehdyt muutokset on niin kuin ajassa ja paikassa ja sovelletaan myöskin tai johtuu myöskin EU-lainsäädännöstä ja kiitokset valmistelijoille hyvästä valmistelusta. Mutta tähän liittyy oikeastaan pyyntö konsernin johdolle harkittavaksi semmoinen, että jos voisi järjestää iltakoulun Kotkan kaupungin konserniyhtiöille, koska viime syksynä ollaan jo hyväksytty konserniohje ja tämä riskienhallinta asiakirja liittyy tiiviisti siihen, niin koska konserniyhtiöissä on paljon valtuutettuja ja ei-valtuutettuja yhtiöiden hallituksessa, niin olisi paikallaan järjestää sellainen perehdyttämistilaisuus näihin keskeisimpiin asiakirjoihin. Mutta tämä tosiaan niin kuin harkittavaksi sinne konsernin johdolle, ei muuta. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, valtuutettu Ilari van der Steen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu. Oikeastaan valtuutettu Marttila nyt kehutät jo tätä asiakirjaa. Tämä on tosi kattava ja hyvä kerta kaikkiaan ja tulee hyvin nämä sisäisen valvonnan ja riskinhallinnan periaatteet ja myöskin ne vastuualueet ja
Siinä myös mainitaan tästä ulkoisesta valvonnasta, johon kuuluu tietysti tarkastuslautakunta ja nämä tilintarkastusyhteisöt ja kaikki kuntalaiset sun muuta. Eli tämä on todella pätevä dokumentti, mutta tämä täytyy nyt sitten, kun meillä on muitakin päteviä dokumentteja, jopa palkittuja dokumentteja, niin tämä täytyy nyt sitten katsoa hyvin tarkkaan tuolla käytännön tasolla, että tämän homman mukaan mennään, että tämmöinen asiakirja on hyvä olla olemassa, mutta se on vielä tärkeämpää, että sen periaatteiden ja sääntöjen mukaisesti mennään. Enkä epäile sitä, mutta oli pakko sanoa. Kiitoksia. Ja sitten Johanna Hasu, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, ja tässähän se tulikin, mitä aioin sanoa hyvin pitkälti. Mutta sellainen asia, että koska tämä kuuluu kaikille, tämä vastuu, niin kuinka tämä viedään ihan sinne yksittäisen henkilön tasolle ja silleen, että se asia tulee koko ajan päivitettynä uudelleen ja uudelleen. Otan esimerkin tällaisista rakennuksista, niin kuin tapahtumakeskuksen palavereissa on tullut esiin, että siellä on nämä turvallisuusasiat koko ajan esillä, niin tämähän on ihan samantyyppistä, niin se pitää olla niin kuin säännöllistä tiedottamista ja asian toimeenpanoa ihan käytännön arkeen. Niin kuinka tämä vastuutetaan ja katsotaan, että tämä menee ihan sinne jokaiselle henkilölle ja jokainen ymmärtää, että on riskit ja kukin on vastuussa niistä. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Tiina Montonen. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut. Tämä on todellakin selkeä ja seikkaperäinen asiakirja. On helppo pysyä mukana tällaisen ohjeen mukaan myös meidän päättäjien ja tiedän kyllä, että kaupunki omana organisaationaan vie sitä myös kaikille tarvitseville omassa organisaatiossaan tiedoksi. Kiitoksia tästä. Ei muita pyynnettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto hyväksyy ehdotuksen, eli valtuusto hyväksyy liitteenä olevat päivitetyt Kotkan kaupunkikonsernin sisäisen valvonnan riskienhallinnan periaatteet, jotka sisältyvät myös Kotkan kaupungin vakuuttamisen periaatteet. Pykälä loppuun käsitelty. Sitten pykälä 5. TE-uudistuksen järjestämisvastuu, ja sitä esitelty sivuilla 30-33, ja sivulla 33 on päätösehdotus, jossa lukee: valtuusto päättää, että kuntiin mahdollisesti siirtyvät TE-palvelut tulee järjestää Etelä-Kymenlaaksossa vastuukuntamallilla. Uudistuksen toteutuessa vastuukuntana toimii Kotkan kaupunki, ja vastuukuntamallin vaativasta kuntien yhteistoimintaelimestä päätetään myöhemmin yhdessä muiden kuntien kanssa. Avaan asiasta keskustelun, ja valtuutettu Mielonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Pohjaesitys on oikein hyvä, vaikka on todettava, että itse en tätä hallituksen päätöstä siirtää työllisyyspalvelut kuntiin niinkään kannattanut, koska jos aiemmin ongelma työllisyyspalveluissa on ollut se, että meillä on ollut tällainen rajapinta, joka on vaikeuttanut työllistämisprosesseja TE-keskuksia ja kuntien välillä, niin nyt tämä rajapinta luodaan soten siirryttyä hyvinvointialueiden ja kuntien välille. Ja edelleen on hyvin iso kysymysmerkki, että kuinka tämä uusi organisaatio, jossa tässä vastuukuntamallista puhutaan, niin tulee järjestämään palvelut suhteessa hyvinvointialueeseen. Ja on hyvä muistaa, että pitkäaikaistyöttömistähän vain noin kolmannes on ylipäätään työkykyisiä, muut tarvitsee jonkinnäköistä kuntoutusta sosiaali- ja terveydenhuollon puolella. Niin tärkein kysymys tästä tulee olemaan, että kuinka me rakennetaan sellainen malli, jossa työttömälle palveluissa ei näy tätä uutta rajapintaa, joka luodaan. Eli tämä palveluprosessi ja hoitopolku tulee olemaan äärimmäisen tärkeä. Että tuleeko hyvinvointialueella olla moniammatillinen
tällainen sote-ammattilaisten yksikkö niin kuin nyt on ollut, joka pystyy hoitamaan yhden luukun periaatteella, vai tullaanko sitten tähän uuteen organisaatioon hankkimaan tällainen moniammatillinen osaajatiimi, niin tämä on ydinkysymys, millä me pystytään tätä työllisyyttä hoitamaan jatkossa. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Klemola, ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Työvoimapalvelut on tarkoitus siirtää kuntien vastuulle 25 ja valtionosuusrahoitus ohjataan suoraan kunnille, jotka joka tapauksessa vastaavat palvelun kustannuksista. Kuntayhtymämallissa päätöksenteko olisi etäämmällä kunnan päätöksenteosta ja kunta olisi pelkkä toiminnan rahoittaja. Kotkassa on määrällisesti eniten työttömyyttä Etelä-Kymenlaaksossa. Siihen on tartuttava itse päävastuun kantajana. Se on parempi kuin ulkoistaa TE-palvelut koulutuskuntayhtymään. Sopimusneuvottelut muiden kuntien kanssa ovat edessä ja erityisesti rahoitusperiaatteet ovat varmaan tiukka neuvotteluaihe. Toivotaan hyvää yhteistyötä kuntien välillä. Laki monialaisesta yhteistoiminnasta ja kotoutumisen edistämisestä tuovat vielä seuraavina vuosina lisänsä tähän historialliseen uudistukseen. Muut Etelä-Kymenlaakson kunnat eivät ole vielä tehneet lopullisia päätöksiä, mutta ennakoitavissa on vastuukuntamalli. Osin tosin pitkin hampain. Hoidetaan täällä Kotkassa vastuumme luottamuksen arvoisesti. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Sirpa Paatero, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, muutama sana tähän ehkä valtuutettu Mielosen kommenttiin. Tämä uudistus on lähtenyt siitä, että tällä voidaan saada lisää työllisiä 70 000. Tämä on yksi suuri peruste, mutta toinen hyvä peruste ja itse asiassa vielä merkittävämpi on se, että näkemys vaikkapa Tanskasta on ollut vuosien ajan jo, että kun lähempänä kuntalaisia olevat palvelut on ne yrityksille tai sitten työttömille ihmisille, niin toimii nopeammin, ehkä tunnistaen enemmän alueen omat lähtökohdat, niin sitä kautta myöskin tehokkaammin. Toisaalta kunnilla on ollut tälläkin hetkellä niin sanottu maksuja vastuu, eli sakkomaksut, mutta ei työvälineitä sitten puuttua niihin tilanteisiin. Ja tämä on se suurin clue, mikä tässä lakiesityksessä on olemassa. Toisaalta tässä kohtaa myöskin siirretään sitten vastuuta, rahoitusvastuuta jo aikaisemmin kunnille, mutta se lähtee ei niin kuin 0–100, vaan se lähtee portaittain se vastuun kasvattaminen siitä eteenpäin. Tämä ajatus, että kuntalain mukaan on 2 elementtiä, joilla voidaan tämmöinen organisoida. Toinen on kuntayhtymä ja toinen on tämä vastuukunta, joidenkin mukaan, tai nimettömä isäntäkuntamalli. Ja kun pitää saada 20 työikäisen kokoinen alue, niin tälle alueelle on välttämätöntä, koska Pyhtää ei riitä, Hamina ei riitä, Virolahti, Miehikkälä ei riitä, niin saada koko Etelä-Kymenlaakson alue, joka on nyt hyvin lähtenyt tämä valmistelu liikkeelle. Tämä vastuukuntamalli on ehkä organisatorisesti helpompi. Tässä oli vaihtoehtona tämä ammatillisen koulutuksen sisällä oleva kuntayhtymämalli, mutta olisi tietysti voinut olla myöskin erillinen kuntayhtymämalli erikseen tästä koulutuskuntayhtymästä, mitä mun mielestä oli hyvä, ettei edes Kotkassa ajateltu, vaan että lähdetään tähän. Toivottavasti muut kunnat lähtee tähän mukaan ja tämä päätöksenteko tämmöisessä vastuukuntamallissa saadaan kuitenkin nopeammin, vaikka ne eurot nyt tässä lakiesityksessä kulkee yhä edelleen kaikkien kuntien kautta, niin vastuu olisi sitten jollakin kunnalla ja se olisi perusteltua. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Miia Kurttila, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja.
Arvoisat valtuutetut ja muut kokouksessa läsnä olevat ja kokousta seuraava yleisö. Hyvinvointilautakunta tosiaan sai tämän asian käsiteltäväkseen joulukuun kokouksessa ja on myöskin vastuulautakunta tämän valmistelussa. Ja hieman olimme harmissamme siitä, että saimme tämän joulukuussa ensimmäistä kertaa käsiteltäväksemme, mutta toki meidän ei ollut myöskään tarpeen tässä tehdä varsinaista ehdotusta siitä, että millä mallilla mennään. No, päätöksessä todettiin lautakunnan käsittelyssä, että erityisesti pyydetään valmistelussa kiinnittämään huomio siihen, että se loppukäyttäjä, asiakas, kuntalainen, työllisyyspalveluja tarvitseva ihminen saa sitä palvelua, mitä hän tarvitsee siinä tilanteessa. Ja tämä esitetty malli, mitä nyt esitetään sitten malliksi, millä edetään, niin on mielestäni ihan hyvä, mutta pidetään tässä valmistelussa jatkossakin huoli siitä, että eri sidosryhmät ja toimijat on tästä suunnitteluvaiheesta sitten sinne toteutusvaiheeseen asti mukana, ja ennen kaikkea tietysti kirkkaana se, että ihminen saa sitä palvelua, mitä hän tarvitsee, ja siitä hyötyy yhtä lailla sitten nämä eri toimijat, kunta ja työllisyyspalveluja tarvitseva henkilö itse. Kiitoksia ja seuraava puheenvuoro on Jouko Rauhalalla, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kaupunginvaltuutetut. TE25-uudistuksen tavoitteena on nivoa työvoimapalvelut osaksi kunnan elinvoimatyötä luomalla palvelurakenne, joka edistää nopeaa työllistymistä ja parantaa työ- ja elinkeinopalvelujen tuottavuutta. Uudistuksen keskiössä on kannustava rahoitusmalli, jonka porkkanana on kuntalaisten nopeasta työllistymisestä saavutettava taloudellinen hyöty palvelujen järjestäjälle. Nivoa, edistää, parantaa ja kannustaa. Kysymys on siis paljon enemmästä kuin vain työllisyyden hoidon järjestämisvastuun siirrosta vastuutaholta toiselle. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä on tekemällä valtuustoaloitteella ja vuosien 2022 ja 2023 talousarviokäsittelyjen yhteydessä tehdyillä esityksillä halunnut edistää proaktiivista otetta sisältäen muun muassa kaupunginjohtajan suoraan alaisuuteen rekrytoitavan työllisyyspäällikön käsillä olevan muutoksen hallitsemiseksi. Tällä aktiivisuudella olemme pyrkineet luomaan valmiutta nimenomaan tilanteeseen, jossa pian olemme. Toisin sanoen uudistuksen käytäntöjä ohjaavien strategiatyön, organisoitumisen sekä viranomaisvastuiden ja rahoitusperiaatteiden suunnitteluun ja järjestelyyn. Tässä kaupunginvaltuustossa emme ole kaikilta osin nähneet asiaa aivan samalla tavalla, mistä ilmeisimmin johtuen muun muassa hyvinvointilautakunnan lausuntoon sisältyvä esitys työllistymisprosessin tarkastelusta eri järjestämisvastuumalleissa ei sisälly tämän pykälän perusteisiin eikä perusteluihin. Nyt asia kuitenkin etenee oikeaan suuntaan ja kokoomus RKP-valtuustoryhmä kannattaa Kotkan kaupungin johdolla toimivaa vastuukuntamallia uudistuksen valmistelemiseksi ja toimeenpanemiseksi täällä Etelä-Kymenlaaksossa. Työvoimapalveluiden ohessa kotoutumisen edistämisen ja monialaisen yhteistoiminnan järjestelyä koskevissa määrittelyissä, suunnittelussa ja päätöksenteossa toivotaan painotettavan Kotkan yksiselitteistä asemaa työllisyyspalvelujen järjestämisen vastuukuntana, koulutuskuntayhtymän sekä paikallisen ja alueellisen yritystoiminnan tarjoamia mahdollisuuksia asiakokonaisuuden käytännön ratkaisuissa sekä ennakointia henkilöstökysymyksissä. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Olli Kekkonen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. En tiedä, onko nyt niin asiantuntija puhumaan näistä TE-palveluista, koska olen saanut sieltä yleensä vain työllisyyttä haittaavia toimenpiteitä, mutta tässä tosiaan päätetään, että mikä on meidän mielipide tästä, että miten tätä lähdetään valmistelemaan, ja tässä se on vastuukuntamalli. Se, mitä me olisin ehkä tässä halunnut tässä
esityksessä vielä nähdä, olisi se, että mitä muut kunnat meinaa esittää, että onko niillä samansuuntaiset ajatukset. Sitä ei ole täällä niin kuin missään avattu tämän esityksen kohdalla. Et me en muista, kun aikoinaan keksittiin, että nyt haetaan Kuntaliitosta sitten koko Etelä-Kymenlaaksosta ja Kotka päätti täällä, että lähdetään hakemaan. Kaikista muista kunnista tuli vastaus, että ei. Niin toivon, että ei tämä mene ihan samaan. Kiitos. Ja sitten valtuutettu Johanna Hassu, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja valtuutetut. Kaupunginjohtajan esitys on todellakin kannatettava ja TE 2025-uudistus on järkevin ja vastuullisin toteuttaa vastuukuntamallilla, jossa Kotkan kaupunki toimii vastuukuntana. Ja rahaliikenne huomioiden kuuluu sitten kuntien kautta kulkemaan. Mutta on hyvä huomioida koulutus- ja työllisyysasioissa koulutusorganisaatiot, yritykset ja kolmannen sektorin toimijat yhteistyökumppaneina kunnalle. Katsotaan asioita laaja-alaisesti ja tehdään yhdessä. Kiitos. Ja sitten Tiina Montonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Vastuukuntamalli on tässä kohdassa kyllä ihan järkevä valinta, vaikka pitää muistaa, että tätä päätöstä tästä siirtymästähän ei ole vielä tehty, mutta hyvä valmistautua tähän asiaan. Jos itse vertaan EKAMin yhtymähallitukseen, niin siellähän ei ole jokaisella kunnalla, mikäli tietysti nämä muut kunnat ovat lähdössä mukaan Kotkan johtamaan toimintaan tai Kotkan järjestämisvastuulla tehtävään toimintaan, niin EKAMissa ei ole joka kunnalla jokaisena jaksona edustajaa. Et siinäkin suhteessa niin on hyvä ajatella sitä vastuukuntamallia, että kaikki kunnat ovat samalla lailla sen pöydän ääressä miettimässä näitä tosi tärkeitä asioita. Ja minusta on hienosti ajateltu myös näissä teksteissä se, että eri sidosryhmät on otettu huomioon ja yrittäjät, muutkin sidosryhmät, koulutusjärjestäjät ja esimerkiksi EKAMista voin sanoa, että heillä on paljon yhteyksiä myös työnantajiin näiden koulutussopimusten kautta ja pystytään järjestämään erilaisia tukevia toimenpiteitä, että siinä suhteessa niin tämä on toteutuessaan niin todella iso tehtävä ja siihen tarvitaan sitten kyllä koko aluetta. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto päättää ehdotuksen mukaan, että kuntiin mahdollisesti siirtyvät TE-palvelut tulee järjestää Etelä-Kymenlaaksossa vastuukuntamallilla. Uudistuksen toteutuessa vastuukuntana toimii Kotkan kaupunki ja vastuukuntamallin vaativasta kuntien yhteistoimintaelimestä päätetään myöhemmin yhdessä muiden kuntien kanssa. Asia on loppuun käsitelty. Ja sitten seuraava pykälä, pykälä 6, eron myöntäminen kaupunkirakennelautakunnan jäsenyydestä ja uuden jäsenen valinta. Valtuutettu Sipakov, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tosiaan perussuomalaiset esittää kaupunkirakennelautakunnan varsinaiseksi jäseneksi nykyistä varajäsentä Henri Herrasta ja taas sitten lisäksi esitämme varajäsenen paikalle Mikko Haaksluoto. Kiitos. Taitaa olla Sailalla jo siellä sähköpostissa. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja, joten valtuusto myöntää Hannu Haapaluomalle eron kaupunkirakennelautakunnan jäsenen tehtävästä ja valitaan kaupunkirakennelautakunnan jäseneksi Henri Herranen ja sitten varajäseneksi Mikko Haaksluoto. Hyväksytty, pykälä loppuun käsitelty.
Ja sitten seuraava pykälä, määräalan ostaminen kiinteistöstä 285 402 113. Ja asia on esitelty siis sivuilla 40-42. Ja luen täältä nyt tämän pidennetyn esityslistan esityksen, jossa on nämä numerot ja luvut myös esillä ja sen jälkeen sitten mahdollinen keskustelu. Eli kaupungin valtuustolle ehdotetaan, kaupungin hallitus päättää esittää kaupungin valtuustolle, että kaupunki ostaa Kotkakymin seurakunnalta liitekartan mukaisen määräalan kiinteistöstä Suurpappila 285 402 113 seuraavin ehdoin. Pinta-ala noin 33,10 hehtaaria, maapohjan hinta 360 790 euroa, puuston hinta 151 888 euroa, kauppahinta yhteensä 512 678 sisältäen puuston osuuden. Selvyyden vuoksi todetaan, että kauppaan ei sisälly oikeutta puuston hakkuuseen myyjän toimesta. Ja vielä määräala saa pinta-alan suhteessa osuudet kiinteistön 285 402 113 kiinteistörekisterin mukaisiin yhteisiin alueisiin. Yhteinen vesialue 285 401 8761 Korkeakosken osuuskunnan vesialue ja yhteinen maa-alue 285 878 10 Korkeakosken osuuskunnan maa-alueet. Määräala ostetaan kaikista kiinnityksistä ja rasituksista vapaana ja kiinteistöstä 285 402 113 aiemmin luovutetut määräalat eivät sijaitse kaupan kohteena olevan määräalan alueella. Kiinteistörekisteriotteen mukaiset rasitteet, käyttöoikeudet ja käyttörajoitukset eivät kohdistu kaupan kohteena olevaan määräalaan. Muutoin tavanomaisin ehdoin. Ja tämä on siis kaupunginhallituksen ehdotus ja avaan asiasta keskustelun. Ja Jari Elo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja arvot valtuutetut. Sen verran, kun tämä oli lautakuntakäsittelyssä, niin otin esille nämä Korkeakosken vesialueet. Anteeksi, pidetään pieni keskeytys kokouksessa. Okay. Ihan hetki vaan. No. Odota hetki. Saat aloittaa alusta kohta. Joo. No mieluummin jäävät, niin on aina helpompi. Niin. Pyydä puheenvuoro tähän väliin. Minä annan sulle puheenvuoron. Joo, eli sanos nyt tää. Mikäs tää on? No niin. Otetaan ensin Kari Tiusasen puheenvuoro. Kari, ole hyvä. No anteeksi, en tarkistanut asiaa tarkemmin, kun mä kuulun itse kirkkoneuvoston jäseneksi ja kirkkovaltuuston jäseneksi. Mä joudun jääväämään itseni tässä asiassa. Kiitoksia Kari. Jäävää itsensä tämän pykälän käsittelyyn ja sitten Jari Elo, ole hyvä. Anteeksi, taitaa tulla lisää. No näitähän tulee pilvin pimein sitten. No niin, eli Jani Pakkanen jäävää. Jani Paananen jäävää. Lauri Elo. Ja Arttu-Petteri Klami. Ja vielä Matti Koski. Tulitko ylös kaikki? Eli Tiusanen, Paananen, Eerola, Lauri, Klami, Arttu-Petteri ja Matti Koski. No niin, annas minä luettelen vielä. Eli sanon vielä nämä, ketkä tässä jääväs itsensä. Eli Kari Tiusanen, Jani Paananen, Lauri Eerola, Arttu-Petteri Klami ja Matti Koski. Ja nyt sitten, Elo, ole hyvä.
No niin, kiitos. Ennen kuin sali tyhjenee kokonaan, niin mitäs mulla olikaan? No niin, Korkeakosken vesialueet. Kiinnosti lähinnä se, että kaupunkihan tulee nyt osittain omistamaan, että mitä tässä kaupassa tulee niitä, niin onko ne nyt alajuoksulla vai onko ne merialueella vai mitä vesialueet on. Ja sittenhän tässä ei niin tekstissä puhuta mitään. Kiinnostaisi, ehkä nyt varmaan itse tiedänkin, mutta että jos kerrottaisiin, Markku kertoisi meille kaikille, että mitä maaperäaineista, onko se niin kuin tonttien perustamismaaperäaineista, semmoista santaa, hiekkaa, kiveä, multaa vai mitä sinne viiää, että varmaan ihmiset on aika kiinnostuneet siitä. Kiitos. Ja sitten seuraava puheenvuoro, Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, Jarilta hyvä puheenvuoro. Toivottavasti tähän saataisiin vastausta, mistä maasta on kysymys, mutta olisin kommentoinut hiukan tätä ostoa, joka sinällään on äärimmäisen hyvä asia. On kuitenkin käännettävä katseet hetkeksi tuolle alueelle, josta maata ollaan nyt ostamassa. Tällä alueella on selkeitä luontoarvoja paikallisille asukkaille ja myös merkittäviä historiallisia kohteita löytyy tältä alueelta. Kysymys ei ole siis missään nimessä vähäpätöisestä paikasta. Ja hyvää tässä päätöksessä on, että taas on ostettu puineen, päivineen maa-alue ja näin estetään ennakoivat hakkuut, kuten valitettavasti Keltakalliolla kävi. Ja Keltakallion hakkuuhan tällä alueella on vähentänyt merkittävästi asukkaiden lähimetsien määrää. Ja tämä onkin yksi hyvä peruste sille, että tässä ostettavan alueen kaavoituksessa jätetään merkittävä osa asukkaiden lähimetsäksi. Ja on ymmärtänyt, että on käyty hyvin perusteellinen selvitys siitä, että vaihtoehtoisia alueita tähän maanläjitykseen ei löytyisi. Mutta nyt kun kaavoitusta tehdään, niin on erittäin tärkeää, että huomioidaan se, että maanläjityksen ulkopuolelle jäävät alueet jäisi virkistyskäyttöön. Luontoväki on ollut myöskin yhteydessä allekirjoittaneeseen ja tuonut esille huolen, että kun tätä maanläjitystä tehdään, niin huomioitaisiin, että vieraslajien leviämisen estäminen otettaisiin asianmukaisesti huomioon, eli kuten lupiinit, YMS. Ja jättäisinkin sen takia tänne toivomuksen, että kaavoittaessa uutta aluetta maanläjitykseen kaupungin on kiinnitettävä erityistä tarkkuutta vieraslajien leviämisen estämiseen. Ja läjityksen ulkopuolelle jäävä maa-alue tulee kaavoittaa virkistysalueeksi. Kiitoksia ja varmaan toimitat sen kirjallisena tämän toivomuksen, jos on näin. Ja sitten Samuli Sipakov, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Itsekin vähän säikähdin, että mitä siellä tulee tapahtumaan siellä alueella ja siitä otin yhteyttä Ervastin Katriin ja sitten otin yhteyttä tekniseen johtajaan ja sitten vielä kaupunkisuunnittelujohtaja Hannoseen lopuksi. Ja itse asiassa perussuomalaisillakin on valtuustotoivomus tähän ja olenkin toimittanut sen jo Sailalle sähköpostitse äsken. Toivomuksena on, että tulevalle maankaatopaikalle ei kuljeta Kyyhkylän kujan eikä Kaakonkulman kautta, ja nyt en tarkoita Kaakon kaksikkoa, Kaakon kulmaa sitä tietä, vaan Itärannan kadun ja Aaströmin entisen kaatopaikan tien kautta. Lisäksi toivomme, että Kyyhkylän kujan ja Kaakonkulman päässä oleva metsäalue sekä ostettava määräalan pohjoisosa kuntopolkuineen jätetään suojavyöhykkeeksi. Terveisin perussuomalaiset. Kiitos. Kiitoksia ja toivomus on kirjallisena jätetty. Ja sitten Olli Marttila, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut, Jarin ja Joonankin kysymykseen pikainen vastaus. Tietysti Katri Ervasti olisi oikea henkilö tähän vastaamaan, mutta Korkeakosken osakaskunnan yhteinen maa-alue ja yhteinen vesialue, niin tämä maa-alue käsittää muun muassa Pirkköyrin saaren ja tämä vesialueet sijaitsee tuossa Tiutisen edustalla, Pirkköyrin edustalla, että kaupunki on jo tähän asti ollut näiden alueiden osakas, mutta tämän kiinteistökaupan myötä niin kaupungin osuusluku vaan kasvaa, että tällainen tarkennus. Kiitos.
Kiitoksia. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. En lue enää tätä koko litaniaa läpi, vaan valtuusto hyväksyy kaupungin hallituksen ehdotuksen. Pykälä loppuun käsitelty. Ja jos joku voisi kutsua ystävät tuolta aulasta sisään, niin voisimme sitten jatkaa. Ja seuraava pykälä, pykälä 8, lisämäärärahaesitys Monetra Oulu Oyn osakkeiden osto, esitelty sivulla 44-45, ja päätösehdotus kuuluu: valtuusto päättää myöntää yhden Monetra Oulu Oyn osakkeen merkitsemistä varten 1 290 € suuruisen investointilisämäärärahan vuoden 2023 kaupunginhallituksen investointien talousarvioon. Hankinta kirjataan käyttäen investointikustannuspaikkaa 601223 ja tiliä 494003. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Juho Eerola, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, äskeisen pykälän aikana suoritetun kirkkovaltuutettujen joukkojääväämisen tähden tai siitä säikähtäneenä, niin jäävään nyt itseni tästä pykälästä ja seuraavasta pykälästä, ettei vaan tule sitten sanomista. Kyseessä on oma siviilivirkani, johon mahdollisesti huhtikuussa sitten palaan. Eli Juho jäävää itsensä pykälän 9 ja 10 ajaksi. Kiitos. Anteeksi. 8 ja 9, anteeksi, joo. Ja Mikko Almgren, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, Kotkan tulkkivälityskeskuksestahan nyt on kysymys ja sen toiminnan siirrosta Monetra Oulu Oylle. Ja tämä juhlallinen summa, päätämme isoista asioista, 1 290 € ehkä löytyy vielä semmoista rahaa Kotkan kaupungilta. Kaupungissamme on hyvin monipuolinen ulkomaalaistaustainen asujaimisto, paljon ihmisiä, jotka tulee eri kulttuureista, kansoista ja kielistä ja heimoista. Ja Monetra-konsernin yhtiöt, nämä on semmoisia in-house-yhtiöitä eli sidosyksikköjä, joka tarkoittaa, että yhtiöt voi tuottaa palveluitaan vain omistaja-asiakkailleen. Kun ostamme tämän osakkeen, niin saamme sitten palvelua tältä Monetra Oulu Oyltä. Aluevaltuusto päätti jo 29.11. kokouksessaan liittyä tähän sopimukseen. Ja täytyy sanoa, että työpaikkani Kymenlaakson keskussairaala on erittäin suuri tulkkipalvelujen käyttäjä Kotkassa. Eli tämä on merkittävää toimintaa edelleen. Ja jotta hankintayksikkö voi käyttää määräysvaltaa hankintalain sidosyksikkökriteerin täyttämiseksi ja määritelmän mukaisesti, sen täytyy ostaa tämä Monetra-yhtiön osake, josta sitten ostaa palveluita ja johon käyttää määräysvaltaansa. Eli KD kannattaa tämän yhden Monetra Oulu Oyn osakkeen merkitsemistä varten 1 290 € suuruisen investointilisämäärärahan myöntämistä vuoden 2023 kaupunginhallituksen investointien talousarvioon. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto päättää myöntää yhden Monetra Oulu Oyn osakkeen merkitsemistä varten 1 290 € suuruisen investointilisämäärärahan vuoden 2023 kaupunginhallituksen investointien talousarvioon. Hankinta kirjataan käyttäen investointikustannuspaikkaa 601223 ja tiliä 494003. Asia loppuun käsitelty. Ja sitten pykälä 9. Kotkan tulkkivälityskeskuksen henkilöstön siirtosopimus ja liikkeen luovutus. Ja päätösehdotus on sivulla 47. Siellä lukee: kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan henkilöstön siirtosopimuksen ja liiketoiminnan luovutussopimuksen Kotkan kaupungin osalta ja valtuuttaa hyvinvointijohtajan tekemään edellä mainittuihin sopimuksiin tarvittaessa teknisluontoisia muutoksia.
avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Posti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, tuossa entisessä elämässäni tulkkauksia käytettiin aika paljon koulumaailmassa ja joskus ne oli erittäin onnistuneita, joskus ne oli erittäin tarpeellisia ja joskus vähemmän onnistuneita. Nyt kun ajatellaan koulumaailmaa, niin kaikki tulkkaukset, niin ne ei ollut ilmaisia. Ne ei ollut joskus satasia, vaan ne oli 1000-lappusia. Ja hinta oli koululle melko iso, koska koulu maksoi niistä ihan omasta budjetistaan nämä tulkkaukset. Sitten jos koulu on mahdollisimman iso, niin voin kuvitella, että se ei ole mikään pikkusumma, mikä menee tulkkauksiin, jos muun muassa käytetään arviointikeskusteluihin, kolmiportaisen tuen keskusteluihin ja niin poispäin. Aina on tulkki paikalla. Ja nyt tähän kysymys. Nyt kun tämä siirtyy vähän meidän omista käsistä pois, niin säilyykö palvelut samalla tasolla vai pitääkö tulkkauksia odotella? Ja sitten toinen asia, ehkä tärkein, säilyykö hinta? En tiedä, onko täällä kukaan, joka siihen pystyisi vastaamaan, mutta aika oleellinen juttu koulun näkökannalta. Kiitos. Ja sitten puheenvuoro Antti Hyyryläinen, ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, ihan vaan valtuutettu Postille, kun itse kysyin aivan täsmällisesti samaa asiaa kaupungin hallituksessa ja silloin vastaukseni oli, että ei ole vielä tietoa, mutta todennäköisesti tulisivat olemaan halvempia kuin tällä hetkellä. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan siirtosopimuksen liiketoiminnan luovuttamissopimuksen Kotkan kaupungin osalta ja valtuuttaa hyvinvointijohtajan tekemään edellä mainittuihin sopimuksiin tarvittaessa teknisluontoisia muutoksia. Pykälä loppuun käsitelty ja Juho palaa saliin. Kiitoksia. Sitten pykälä 10. Etelä-Kymenlaakson seudullisen kotouttamisohjelman 2019-2022 voimassaolon pidentäminen ja esitelty sivulla 58, 59 ja siellä päätösehdotus kuuluu: valtuusto päättää, että Etelä-Kymenlaakson seudullisen kotouttamisohjelman 2019-2022 voimassaoloa pidennetään 30.6.2023 saakka. Ja ensimmäinen puheenvuoro valtuutettu Juho Eerola, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ensinnäkin totean, että kannatan tätä, että tätä jatketaan sinne pidemmälle, mutta sitten pidän suunnilleen sen saman puheenvuoron, minkä nyt jo toissa vuosikymmenet lähtien olen tässä valtuustosalissa pitänyt. Eli tämä kotouttamisen seuranta on mun kokemuksen mukaan hyvin puutteellista ja sen pitäisi painottua nykyistä huomattavasti enemmän siihen, että kuinka moni maahanmuuttaja, joka näiden kotouttamistoimien kohteena on, työllistyy ja mielellään vielä tällaisille vapaille markkinoille, eikä pelkästään tällaisten muiden maahanmuuttajien ehkä tällaisesta kokemusasiantuntijaksi tai äsken, kun puhuttiin tulkkikeskuksesta, niin sinne tulkkikeskuksen tulkiksi. Että tämä on semmoinen, mikä on itseäni niin harmittanut ja ihmetyttänyt vuosikaudet siitä lähtien, kun reilu 20 vuotta sitten aloitin noissa töissä. Eli tämä kotouttamisen seuranta, vaikka me tiedän nämä perusteet, miten se laki pohjautuu, ja tässäkin ohjelmassa on se, että pitäisi seurata sitä, että miten työllistyy ja näin, mutta sitä ei niin todellisuudessa sitten seurata, että kuinka moni niistä sitten vapaille markkinoille sellaisia työtehtäviä, jotka tätä taloudellista huoltosuhdetta meillä helpottaisi, vaan pikemminkin on aavistus, että menee päinvastoin, mutta sitten on mahdoton todentaa, kun siinä ei ole mitään kunnon mittareita, ei ole vieläkään tähän kehitetty, vaikka vähän ollaan eteenpäin mentykin. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro valtuutettu Sirpa Paatero, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Ja lisäyksenä tähän tämä on erittäin hyvä ohjelma ja kotouttaminen tosi tärkeää, mutta huomiona, että nyt meillä on
yli 40 000 Ukrainasta Suomeen tullutta tilapäisen suojelun kriteereillä olevaa ihmistä ja oletettavasti heitä tulee lisää kymmeniä tuhansia vielä tämän talven aikana. Ja varmaan tämä on yksi, mistä on kuntien kanssa käytävä keskustelua ja kunnat on osin hyvinkin valmistautunut siihen, koska kotikuntaoikeuden saaminen voi alkaa jo tuossa maaliskuun aikana, eli ihmiset hakeutuu sitten myöskin niin kuin kaikkien palveluiden osalta kuntalaisiksi, he jotka ajattelee tänne sitten jäävänsä. Ja tämä voi tulla monille kunnille satoja ihmisiä niin kuin lisää asukkaita, mutta vaatii myöskin sitten tähän kotouttamiseen lisää toimenpiteitä. Tämä vaan huomiona. Ja seuraava puheenvuoro, Ilari van der Steen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, vähän tuohon mitä valtuutettu Eerola jo aloitti, niin tosiaan niin tämä kotouttamisohjelma, onneksi se päivitetään vaan tuonne 36.23 saakka, ja sitten varmaan tulee seuraava sen takia, että tietyt lakimuutokset siinä otetaan sitten huomioon, mutta toden totta, niin tästä niin kuin puuttuu. Tässä ohjelmassa sanotaan, että seudullinen työryhmä seuraa ja arvioi. Mutta tässä on tavoitteet lueteltu vaikka kuinka paljon ja hyviä tavoitteita, mutta kyllä niiden seuraksi niin kun tarvitaan ne seurantamittarit. Ja ne ei voi olla hajallaan jossain, vaan tulen ehdottamaan varmaan sitten jatkossa ainakin sitä, jos ei kukaan muu sit toteuta, että samalla kun meidän strategiassa on asetettu tavoitteita ja niille joka kerta paremmat ja paremmat mittarit, johon tarkastuslautakunta ainakin on puuttunut tähän mittareiden tärkeyteen, niin seuraavassa ohjelmassa kyllä voisi olla ihan hyvin samanlaisen taulukkona se tuotu ilmi valtuustolle ja muille toimijoille, että mikä on se tavoite, kuka seuraa ja millä seurataan. Eli mittarit siihen kanssa seuraavaan ohjelmaan. Selkeästi näkyviä tämmöinen toivomus tulevaisuuteen. Kiitos. Kiitoksia. Ei muita puheenvuoroja, joten valtuusto päättää, että Etelä-Kymenlaakson seudullisen kotouttamisohjelman 2019-2022 voimassaoloa pidennetään 30.6.2023 saakka. Asia loppuun käsitellä. Ja pykälä 11. Valtuustoaloitteet. Joona Mielonen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tiivistän nopeasti valtuustoaloitteeni sisällön, en lähde tätä lukemaan, mutta otsikolla köyhyyden ja syrjäytymisen vastaisen työn tukeminen. Tässä on viimeisen kuukauden aikana paljastunut täällä Kotkassa itse asiassa muutamakin kenties yksittäistapaus, jossa kotkalaisia vapaaehtoisia, jotka haluaisi auttaa esimerkiksi ukrainalaisia tai auttavat yhdistyksenä leipäjonoissa olevia, niin heille ei löydy kaupungin omista mekanismeista niin tukea. Yhtenä esimerkkinä Karhulassa Silmut ry pitää yllä leipäjonoa, jakaa hävikkiruokaa eteenpäin, niin heille esimerkiksi niin kaupungin näistä köyhyyden ja syrjäytymisen vastaisen jäämisvaroista ei löydy tukea, vaikka tekevät äärimmäisen tärkeää työtä. Toinen on, että ukrainalaisia auttaneet Karhuvuoressa niin on myöskin törmänneet tilanteeseen, jossa esimerkiksi konserniyhtiö Juki on osoittanut aika kankeata byrokratiaa sen suhteen, että voitaisiin auttaa ihmisiä auttamaan. Ja mun mielestä tehokkain tapa auttaa on auttaa ihmisiä auttamaan. Ja sen takia jätänkin aloitteen, jossa tehtäisiin seuraavat toimenpiteet: köyhyyden ja syrjäytymisen ehkäisyyn osoitettujen jäämisvarojen sääntöjen sekä yhdistykselle myönnettävien tukien sääntöjen päivittäminen, Kotkan konsernin yhtiöiden hyödyntäminen auttamisen tukemisessa, esimerkiksi maksuttomien tilaajien osalta, ja vuosittainen budjetti toimintojen tukemiseksi. Kiitoksia. Ja sitten Samuli Sipakov, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. 2 aloitetta. Ja olen jättänyt nämä ryhmäpuheenjohtajille, mutta pahoittelen heiltä. Näitä on jouduttu täydentämään ja tämä on sisällöltään suurin piirtein sama. Virkamiesten kanssa käydyn keskustelun takia näitä on jouduttu vähän täydentämään. Eli ensimmäinen aloite
huumeroskisten sijoittamisesta, ison puiston kahluvaltaan ympäristön siistimisestä ja lähitalojen asukkaiden asukasviihtyvyyden sekä turvallisuuden parantamisesta. Ja toinen aloite, koko Kotkan kaupungin kattavaksi vuotuiseksi turvallisuusrahaksi, esimerkiksi noin 10 000 € vuosi, liittyen mahdollisesti tulevaan Kotkan kaupungin turvallisuussuunnitelmaan. Kiitos. Kiitoksia. Tässä valtuustoaloitteet. Pykälä 11 on loppuun käsitelty ja sitä myöten kaupunginvaltuuston kokous päättyy. Kiitoksia.